Tämän seuraavan videon ongelma on hyvin mysteerinen. Sillä on luvattu, että uusi ajuri korjaista vian. Mutta näin ei kuitenkaan ole. Kaikilla. Tosiaan mä näytän vaan kiteytettynä tässä videossa nyt sen, että miten se rekisteri editoidaan ja minkä avulla. Te saatte sen käytännössä toimimaan. Teillä on toi mikrokii tässä on kaikki laitteet. Se siis käytännössä käy, varmaan tarkoittaa lähestulkoon kaikkia korkiin koskettimia. A, ainakin näitä. Eli se ongelma oli 2019 vuonna tuli Windows-päivitys. Eli se on samaan aikaan suunnilleen, kun mä oon ostanut itelle nää... Nää mikrokiin 37. Et siinä, siinä on varmaan ollut se syy, miksi, miksi on päättänyt luopua niistä. On ehkä luullut jotenkin, että ne on mennyt rikki. Mutta totuus ei se vaan Windows-päivitys on. Kiitos Bill Gates koronasta ja tästä. Anyways. Jatketaan, jatketaan. Ja me mennään täältä nyt sitten rekisterieditointiin. Eli tää on, tää ei oo vaikeeta. Tää ei mikään vaikea homma. Ja te painatte, että kyllä. Ja te olette rekisterieditorissa. Te menette täältä. Haki, uh, Local Machine, System, Current Control Set, Control, sitten Glass. Ja täältä pystyy helposti hakemaan, painatte kakkosnappila tätä Class, Find. Täällä on kaksi vaihtoehtoa. Hakee joko Kork hakusanalla, tai sitten hakea suoraan sillä ajurin nimellä. Ja se ajurin nimi on tämä. Find Next. Sieltä löytyy. Tänne teidän pitää luoda. Eli sä teet täältä String Value. Ja annetaan sille nimeksi alias. Sitten tänne kirjoitetaan midi 1. Ja jos teillä on toinen laite, näitä ajurikansioita on silloin kaksi. Ja tää, tää sama tehdään siihen toiseen. Ja siihen toiseen te kirjoitatte vaan sillä erolla, että tässä on yhteen pienellä midi 2. Ok. Sen jälkeen te menette tota, okei Local Machine uudestaan. Te menette, software. Sitten te Microsoft, Windows NT. Tossa. Current version. Driver 32 muistaakseni. Tossa. Siinä, siinä, ne sitten näkyy. Eli tässä tapauksessa se oli se MIDI 1 tosiaan. Mutta tosiaan sen ajurin nimi pitää tänne sitten vielä liittää. Niin tää tunnistaa nyt, nyt, että se MIDI, MIDI 1 että se MIDI 1 käsittelee sitä ajuria. Ja se on vaan tosiaan ajurin sisäinen bugi. Tää korjaa sen se, itse, asiassa lukee tuolla. Eli tota, mä voin vaan laittaa tämän midi 7. Se riittää, että se on tosiaan tässä top 9. Mä voin lisätä tämän midi 7 sinne itse asiassa. Eli tää nyt ei mennytkään näköjään niin suora, suoraviivaisesti. Eli mä voin tämän, perusajurin laittaa tänne näin. Se toimii sitä kautta varmasti. Mä voin itse asiassa palata sinne ja tehdä tämän fiksoksi. Nyt mä vasta itsekin huomasin se. Joo, eli muutetaan vaan se midi 1, midi 7, 2, niin se toimii. Eihän siinä mitään. Mennään uudestaan, harjoitellaan. System, current control set. Siellä, koska mä olin siellä, niin jutut on auki. Ja tästä mä voin taas hakea. Mun käsittääkseni mä voin vain painaa F3, niin se löytää se, jep. Pikanäppäin. Ja sitten klikata siitä. Mennään sinne alias ja kirjoittaa tänne se midi 7 nyt ne täsmää toisiinsa. Nyt ne niinku puhuu toistensa kanssa varmasti. Se näkyy jo tuolla oikein, joten, joten, mun tapauksessa mä olin tehnyt tämän aikaisemmin jo. Sen takia se näkyy oikein. Ilmeisesti tässä on joku, että se koko ajan pikkusen säätää tätä rekisteriä. Koska mä oon alun perin asettanut sinne tosiaan sen ykköspartin, mutta nyt se näkyy näin. Mutta tää on se juttu. Ja tosiaan se että tarvitsee tallentaa. Ei tarvitse tallentaa. Se vaan sulkee. Kun te olette tehnyt tämän, niin se mahdollistaa nyt, että kaikki nämä laitteet, mitä tässä on, niin pitäisi toimia. Ja se oli tosiaan ihan vain Windowsin päivityksestä johtuva bugi, miksi ei se toiminut aikaisemmin. Pikainen korjaus, niin sen saa toimia. Ei muuta kuin kiitos seurasta ja toivottavasti oli tästä hyötyä jollekin ihmiselle edes. Ei muuta kuin peace out.